Morjes, Nino Matti. Morjes. Welcome. Kiitos. Onko sulla kaikki nyt mukaan? Toivottavasti aika. Me alkaa olla pian niinku kiire. Hei, tota noin toi... Auto on jossakin niinku about 4 korttelia tonne. Joo. Ja tota, nähdään Saterin Matti telakalla. Joo. Ajetaan sit sinne johonkin telakan liepäille. Surrounded by Sun niinku... Kaikki biisit päätti yksi. Kaikki biisit? Näistä ne arvotaan. Tuleeko Kiila? Tuleeko se Kiila siihen? Joo, kyllä mä haluan. Joo, tulee se. Tulee. Hei, ja sit mä haluan tän jouka. Kolme viikosta. Ihan vitsi. Kolme kertaa viikossa. Onks voimajouka vai semmonen? Joo. Voimajouka? Joo. Jos kaveri pyysi mua tänä syksyn, mä en mennyt tänä ihan vitsin siistiä. Siis niinku mä olin nyt just viime viikonloppuna alkeis jatkokurssilla. Tai tää on mun mielestä. Alkeis jatkokurssilla. Niin, se on hassun kuulon. Mutta joku, se on sillä aikaisemmin ollut, että tosta joku puolitoista vuotta sitä aloitettu suoraan. Hei, kirjo tota. Onks tää nyt se, mitä sä kuvaat niistä dokumenttimatkoista? Sieltä seuraavalla vuosituhannalle, jos matkalla, niin tota... Niin tota, no siinä oli just se tosta niinku siitä, että mitä on ollut renesanssi Englannissa, niinku esimerkiksi Shakespeare, mitä se on ollut niinku se kelttiläisestä niinku luonnon mytologiasta. Ei, ei, ei tää oo kauhina, ei puhuttu. Niin joo. 20-luvulla. 90-luvulla. Siellä on kaikkea siistiä muutakin. Siellä on vähän noita Ars Magna Anagrams, koska Anagrams on sitten taas niitä, mitä sanoja. Ja... Niin. Siis onko tämä joku teos, tämä Ars Magna? Niin just. On ilmeisesti. Tämä on Lullin teos, Ars Magna. Mm. Joo. Niin se oli se edellinen 31 sivulla se. Joo. Ei, mutta siis sairaan siistiä. Kevyttä, ei vitsi, tuommoista kevyttä ajattelua, ihan mielettömän. Se on ihan niin täydellinen asia. Siis tämmönen ilma kun on ja sunnuntai-aamuna kävelee ulkona, ja sitten kuitenkin on sillai, niin kuin, on ihan mielettömän kevyt ollut. Olisikohan se kevyt? Niin kuin ei ole sellainen, että raska. Niin, pystyy ajattelemaan semmoisia, tai voi sanoa... Kevyt. Semmoinen lue oikeasti, ihan mielettömän. Tässä lukee vaan, että tota... Tää liittyy just tohon, mitä sä sanoit. Hmm. Tehdä maailmasta anagrammien sarabanda. Hei, voi vitsi, se Karen Vanderborghin video tässä. Onko? Onko se nähnyt se jo? Olen. Uskomatonta. Hei, sen voi katsoa tolla. Katsotaan se joku aika. Joku kerta. Joku aika sitten. Joku aika. Joku aika. Joku aika. Your contemporaries, your
contemporaries are the people who make up your world. So if the people weren't the same, your world would completely change. The difference between who are here and who have been is quite clear. The people who make up your world are your contemporaries. The people who make up your world are your contemporaries. Morjes, Juri! Missä nää oot? Oikeasti, missä telakakulmaa? Koska mekin ollaan telakakulmaa. Missä helvetistä oot? Onks meidän takana joku auto? Ei. En mä näe. Se on olisiko se? Toi on yksisuuntainen tohon suuntaan. Ei oo, se meni siin suuntaan toi auto. Menikö se väärin? Ei. No tulkaa, että pinni katuu niinku eteenpäin. Mä en tiedä, Henna tulee. Mä. No mut sit Kaisa täytyy jäädä pois. Niin täytyy. Tarvinnut soittaa... Tai voi olla, että Henna jää tänne tietysti se on. Missä on hiukset on? Lasketaas nyt meet. Siis 5 menee tohon autoon. Ei toi oo se auto. Voiks tähän jättää vai? Kato, lähetään, mennään treenaamaan. 3 tohon autoon. Mihin te menette? Niin, mut siis treenaamaan. Se on jossain tuolla. Hei, kyllä me mahutaankin. Miettikää nyt. 3 tohon autoon ja sit 5 tohon autoon. Meitä on. Me viis, plus Rouhenna, Sami, Juho ja Kaisa. Niin, kyllä me ollaan takaa.
Fireburnfoot. Itse asiassa mulla on usein sillä lailla, että kun on nää treenikämppää tekee musiikkia, niin silloin tuntuu tosi niin kuin tyhjältä. Harvoin semmonen älyttömän inspiroitunut olo siinä hetkessä, kun tehdään musiikkia, vaan mulla menee yleensä sillä lailla, että se inspiroitunut olo tai se innostunut olo, niin se on yleensä silloin niin kuin, se on vahvimmin jotenkin silloin, kun vaan on paljon aikaa, se on mökillä tai jossain, missä on hirveästi aikaa. Silloin tulee semmonen hirveästi rupeaa niinku tulemaan niinku ideoit päähän, se tulee siitä vaan, on aikaa niinku aikaa sillä jotenkin innostumista ajatuksista ja sillä. Ja sit usein kun mennään treenikämpään, kun siellä on mahdollisuus tehdä, niin se mahdollisuus niinku vähentää sitä semmoista innostuneisuutta. Mut sit kun tehdään vaan siinä, niin sit taas se kaikki mitä siinä välillä on kokenut, niin tulee sillä siinä niinku esiin. Holy, oh, holy melancholy.
Se on mun mielestä äärettömän hienoa, että miten meillä on niinku saatu ton levyn jälkeen rakennettu tämmönen äärettömän toimiva live-kokoonpano. Nyt Juri on ollut mukana soittaa rumpuja ja kitaraa live-keikoilla ja sitten Rouhen on Sami ollut mukana soittaa polkuharmonia ja six-trackia ja sitten Juho ollut soittaa bassoa ja Toni ollut soittaa välillä bassoa. Kun me tehtiin Niko kanssa toi levy niin kuin lähestulkoon kahdestaan ihan kokonaan studios ja sen jälkeen ollaan alettu sovittaa niitä biisejä tällä bändillä, niin niihin on tullut ihan niin kuin uutta semmoista orgaanista luonnetta. Ei, ei ole pulvana.
Sitten taas jos puhutaan konkreettisista tilanteista, mitkä inspiroi tekemään musiikkia tai mitkä saa haluamaan tehdä musiikkia, niin se on nimenomaan se osallistumisen tarve. Mulle se poliittisuuden vaatimus on niinku, se ei ole mitään, koska kaikki mitä tekee tietysti on poliittista myös. Mutta ennen kaikkea niin kuin kaikki omaehtoinen tekeminen on poliittista. Kaikki omaehtoinen tekeminen on osallistumista. Se tuntuu, että osallistuu maailmaan. Thank you.
mistä kävi? Mä putasin välillä, mutta mä nousin takaisin. Mä juoksin käydyt kiinni, kiipesin kyllä. Tanssi rakkauden tanssi. Se on se Matti. No ei näin. En mä osaa. No niin, kato, kato, kato. Ai niin. Noni. Ei, me kauemmas. Me tonne noin. Me tonne noin. Käy. Ei käy. Oi, se oli vaan mulle tärkeää, että se tanssi tulee sitten minä mulle. No niin, käy. Okei. Ole hyvä. Vähän kauemmas vielä. Kauemmas. Vähän vielä. Joo. Mä en tiedä yhtään näkyykö. No niin, anna mennä. Tanssi pitäisi taas vähän lähempänä. No ei kun kädet suoraksi. Tässä on joku video. Joo. No, rakkauden tanssi. Mä en tiedä yhtään näkeistä, että mä... Pakarra, kato, pakarrasta otetaan. No niin. Aina oli meitä varten tänne pysyttäjä. Se on tärkeä ensin. Joo. Huoli minulla itselleni. Joo, saisiko tuohon six-trackiin vaan kaikuun? Elikkä tähän synaan. Ah, okei, joo, no niin, hyvä. Okei. Joo. Tai silloin kun mä niinku nauran tosi lujaa, niin sit mulla on niinku särkeä korva. Et se menee niinku sisäkautta. Siis särkeä niinku sattuu särkeä. Ei, vaan siis niinku sillain niinku... Janne sanoi tässä, että se on kasvanut cashilla ja elviksellä. Rahalla ja elviksellä on kasvanut. Eli kasvatetaan jotain legendaa. Thank you.
se on uudenlainen. Kato. Onpa tuu minimalismi uusiksi. Vedenjakajaksi tietyllä tavalla, vaikka Eilerin levy Spiritual Unity, niin siinähän niin kuin on äärimmäisen tärkeää ollut niiden soittajien kokemuksessa se, että ne on yhtä. Ne tavoittaa toisiaan niiden musiikki ja sitä myötä niin kuin niiden henget kietoutuu yhdeksi. Niin mä en usko sellaiseen kokemukseen. Mä uskon, että he on esimerkiksi kokenut silloin niin. Ja mun mielestä se on hyvä asia esimerkiksi, että Sami kokee niin, että hän haluaisi meidän olevan siinä mielessä yhtä. Mutta mä oon taas tyytyväinen siihen, että kun mä teen musiikki jon kanssa, mä voin myös säilyttää oman itseni, oman erillisyyteni ja olla niin kuin tiiviissä vuorovaikutuksessa. Että ikinä henkilöt ei sekoitu siinä, se ei ole mun tavoite, vaan se, että tulee todella dialogi. Koska jos ihmiset tai mikä tahansa on yhtä, jos on yksi, ei voi olla dialogia. Jos on kaksi, voi olla. Ja se on niinku se mielenkiintoisuus siinä. Niin siis, elikkä kitara lopettaa. Eiku basso lopettaa. Kuuntele, nyt rauhoitte. Kitara aloittaa, sit tulee laulu ja basso. Joo. Laulu ja basso lopettaa, ja sinä tulet mukaan sillä niin sit on kitara ja se syno pelkästään, just jo. Se musta, neljä tahtia. Se näyttää sitten hyvin, että milloin niin mä etsin. Joo, mä näytän sen. Joo, se on aina. Ja sen jälkeen lähtee komppi, basso ja meidän molempien laulut. Ja Sami lopettaa kitaran, jos se muistaa. Thank you.
Well, yesterday we was at the wild house, the big house over there, and we was watching this group of these young Finnish geniuses, a truly inspired group called Kiila. Sort of like they played even some bowed guitars, and they had these really fine looking harmonica player, and now I was seemingly high on some different sedatives, barbiturates, and so now I'm making sort of this, I was so sort of the experiencing the catharsis, you know, the music and all this booze and pills. It's sort of like now I'm preparing this downer dish, you know, downer coming down. And it's sort of like this is we stole some vegetables from the Stockman, and we have also some real good Finnish mushrooms. Te kuuntelitte heppua, joka oli tappanut itseänsä pakettiautolla. Moni lammas kaivaa kuoppaa katastrofin vaatteessa. Se oli toi kato Boone, Daniel Boone, D. Boone. Lensi sekä pakettiautosta että lähti Kalliovuorille. Jackson Turner. Mä halusin sanoa Frontier Theory.
sulla kotona lehimpään? Apua, jäijalle. Ei kuulu mitään. Ei kuulu noin. Ei se varmaan sitä jäänytkaan ole. Kyllä se olisi ollut pakko kuulla jotakin, jos se olisi jäänyt alle. Juri! No. Mikä on mieltään siisti näköistä niinku tuolla päin? Joo. Sillä onks mieltään välttää niin ihan maailman hiiveä, niin sellainen paikka ja sitten niin tämmönen vaan. No kato, missä kamera on ihan sairaan siitä. Jääks noi pullot tohon nyt? Jääks noi pullot tohon? Joo. Ei. Hei, mä voin mennä tota vaikka sinne keskelle taas. Mä menen tänne Hennan viereen, Sarge, nyt vaihtais paikka. Mitä vaihtaa? No niin.
Thank you.